Tänään maistellaan kaikki jätskiauton uutuudet. Mehujäätä ja kermajäätelöä. Erikoinen kombo. Tän näköinen. Paavo pesusieni type. Ananas, mehujää ja sisällä kermajäätelö. Suklaakuorutettu kans. Onpa yllättävä. Raikas, mutta suklainen. Kombinaatio, mitä en oo varmaan maistanut. Todella hyvä. Eli vaniljan ja mansikan makusta jäätelöä rapealla strösseli. Mä rakastan strösseleitä. Okei, tää on tällainen lapsen jäätelömaun näköinen. Tää sopii mulle täydellisesti. Kakku-type jäätelö. Joo. Cute. Minimansikka tuutti. Kaurapohjainen. Joo, ja vegaaninen. Tää on niin pieni, että vois syödä kokonaan. Vähän sellainen sorbettimainen. Tää menee hyvin vaikka kahvinkaan, sellainen pieni... Pikkuherkku snacks. Vähän semmonen paahteinen. Tää on ihan tosi hyvä. Just tämmösiä puikkoja, missä on tää paksu suklaakuorrute. Tää vaniljajäätelö on tosi hyvä. Creamy ja... Suussa sulava vaniljajäätelö. Todellakin. Nimensä veroinen Premium Raspberry Yogurt. Tää on todella hyvä. Kuivattuja vadelmaa palasia ja ihanaa Patserin sinistä suklaata. Täällä on sisällä tämmönen jogurttikierre. Mä en oo vielä päässyt sinne asti. Sinun on päästävä sinne. Tuolla se on. Tää on kyllä tosi hyvä. Toffeen makuinen kermajäätelö. Ei lisättyä sokeria. Maistatko pähkinän? Joo, tää on tosi pähkinäinen, että pähkinän ystäville suosittelen. Voimakas banaanin tuoksu. Banaanijäätelö. Mun uusi lemppari. Tää on tosi banaaninen. Tää maistuu just semmoselle banaanikarkille. Erittäin hyvä. Tää on tosi hyvä. Ja jätskiauton minttujäätelö on kyllä hittaa differenttiä. Siellä on suklaasydän. Nam. Uskomattoman hyvä. Mikä oli sun lemppari? Kyllä se menee minttusuklaavede. Mulla on vadelmajogurtti. Aivan mieletön.